hyvää päivää. Kesämopossa on testiajot käynnissä. Katsottaa ennen varsinaista koeajua, niin että minkälaisilla muutoksilla tähän tulokseen päästiin. Tämä vanha voiman siirto oli vähän heikkolaatuinen. Se tuli nakattua siitä poikkeen. Ja tilallehan tuli siihen vanha kunnon ladan taka-akseli, jota piti pikkusen viksailla ja vaihella siihen vähän stefoja ja sen semmoista. Ja tässä on sitten jarru kiinnikkeet muokkauksessa. Tuli vieraanlaiset ostettua, mutta siitä serälläkällä ja hitsillä tarttua. Perään sisuskalut piti kääntää ylös alasi, että renkaihin pyörimissuunta pysyy oikein. Tässä on tämä vanha alennusvaihe, mikä tuli kanssa poistettua, ja vanha taka-akseli. Tässä on jo hyvä tilanne, kun ne on purettu pois, ja uudet korvakkeet on latan akselille siinä. Sitten ei kun pikku turaus vaan mikillä, niin siinähän se rupeaa kököttämään. Uusi urheilullinen taka-akseli. Tässä on sitten sen uuden välityksen syrään, eli se on mikroaaton naparautainen. Siihen tuli moporissasta ja mönkiä taka-akselista tehtyä tämmöinen lisäakseli sitten, millä saadaan puotettua vähän pyörimisnopeutta. Nythän se alkaa olla kutakuin niin testivalmiina. Ei tarvitse ennen kuin renkaisiin muokata sitten uudet keskiöt. Nämä vanhat navat kun lentää romukoppaan ja lataa vanteesta leikatut keskiosat tilalle. Renkaitahan tässä pitäisi vähän muokata, kun nuo kumit lerputtaa tuolla lailla, ennen kuin päästään vesistöjen ylitysohjelmia tekemään. Samaten tuo etuhaarukka oli niin huonosti tehty tuossa, että se vääntyi tuossa ojaylittelyn kokeilussa jo pikkusen. Sitä pitää vahvistella vähän se tietysti. Muutenhan tämä melkein olisi. Niin on jarruthan ne tulloo vielä. Samanlaiset kääntöjarrut niin kuin raktorissa. Molemmille renkaille on omat polokimet. Ja maalia pintaan vähäsen. Eiköhän siitä hyvä peli tulee.